Tere! Yksi minun lemmikluku on Näitä polkuja tallaan. Matti ja Teppo. Sleepers. Mä tekin versioni, kun mä itse laulsin. Se oli niin hirmus, että mulla hakka sen alkaa halp. Karaoke sitä juhtui kunnakin. Yksi väga hyvä karaoke-laulu. Näitä polkuja tallaan. Mä voin ette luketa sitä. Mä näitä polkuja tallaan. Kai viimeiseen asti. Jos sä rakkaani seisot mun vierelläni. Ja polku. Tallaan polkuja. Mä neit ratasit tallan. Kai viimeiseen asti. Vist päris lõpuni. Jos sä rakkaani, kuin sinä mu kallim. Seisot mun vierelläni. Seisot minun korvalla. No on ilus se suomekieli. Mitte mitäkin ei ole tehdä. No on ilus. Polku. Sulla on põlvet. Polvi. Ja siis sä poljet. Polkee. Ehkä tallat. Ja siis sellaista tulee polku. Ja kun sulla on vajaa jalgrattast, siis sä lihtsalt panet rattasena otsa polkupyörä. Tallaa rattas. No on ju rattas mitä tallat. Mä ei saa yle ega ympäri. Et se on ilus keel. Matti ja Teppo on duo, kaksi venda, kes on teinud selle loo, mille nimi on Näitä polkuja tallaan. Ja Slipparit on teinud sellest oma versiooni. Nauttige YouTubes seda lugu ja õppige soome keelt.